siniset ja kynnet punaiset. Vaatut oli totta kai oikean merkkiset. Valui maskara pitkin poskia, sillä tyttö tuo itki ilosta. Hän oli juuri pelastunut, siinä itkun syy. Ilon kyyneleet toi silmiin vapahtajan läheisyys. Hän kertoi, että vaikeaa oli tulla kokoukseen. Oven ulkopuolella hän poltti savukkeen. Ja vielä kerran mietti, mennäkö vai ei. Viimein tyhjyys elämän sisään hänet vei. Ja nyt hän oli pelastunut, siinä itkun syy. Ilon kyyneleet toi silmiin vapahtajan.